Niin, aikaa. Siis mä en ole ehtinyt hirveästi päivittelemään, on ollut vähän kaikkea. Niin tässä niin mä myös laitan mulle koruja. Mulla on siis tällainen koru. Äänen eilen tällaisessa vähän koruja. No ihan solmussa. Mut näytän tehdä tällaisen solmussa. Tänään mä laitan tän. On hieno. Niin. Tähän keskisormeen. Koska näyttää vaan upealle. Siis täällä on yksi kaulakoru, joka on rihkamaa. Tää ei oo rihkamaa. Varmaan huomaa, että se ei ole rihkamaa. Mut nyt mennään siis mihispuolella täältä ne pussit. No ne henkilöisesti niin mä pesin tän. Pussit, niin täällä ei oo mitään. Niin on. En mä pussissa niinku vaan niin mun leikit, mutta tällä laitan houkuttaa mun naamaa, koska jos se aurinko, niin mä ruokaa. Mutta mä en ole niin auringossa vaatteella. Siitä on tällä. Minä laitan blushia tätä siis kohta eri. Ja nyt mä kertaan tätä. Koska se on toinen mun kassa. Niin se on sellainen, että mä tekee myötä täysin. Mun varmaan mä tunnaa. Just täysin, mä en tiedä missä on pyykät. No, mitään. Siinä. Täysin pyykät tehdä. Mutta on vaan tää huomioon. Niin. Kun mä siis sanon, minun panen makkariin. Niin. Odotatko sitä? No, mitä? Nyt laitetaan sen. Niin kun tässä. Niin mä en tiedä, mitä suuri tietoa. Enemmän kuin niinku. Vähän pois. Ja siis siinä mä tuosin vähän. Niin mistä sitä mukaan. Sen kanssa laitan sen mitä. On aivan sillä. On aivan laitan sen. Yes, sen tuli sitten verran. Niin tuossa on. Niin tuossa on.